Tervetuloa Kynäjumpaan. kynäjumpaan. Ensimmäinen harjoitus. Otetaan kynä kiinni. Ensi juodaan vettä. Joo, me otetaan kynä kiinni. Ensimmäinen asia. Sitten kynä ylös. Ja niskan taakse. Yksi. Tehdään 5. 2. 3. 4. Ja kokonaan. Ja vielä 1. 5. Hyvä. Eli näin ylös ja niskan taakse 5 kertaa. Sitten tehdään suoristaan kädet. Ja mennään varpaille. Varpaille. 1. Ylös, ylös, ylös. Kädet ylös. Tehdään 5. Alas. 2. Ylös, ylös. Ja 3. Alas. Kyykky. Mennään kyykky. Varpaille. 3. Ylös. Hyvä. 4. Varpaille. Ja sitten viimeinen. Hyvin ylös kädet. Kädet ylös. Ja varpaille. 5. 5. Missä sun varpaat on? 5. No täällä. Hienosti toi meni. Onko se äänenkin? Ja nyt tehdään niin kädet eteen. Näin, kädet eteen. Kädet eteenpäin, kynä kiinni. Ja tehdään ne kyykyt. Sä haluaisit kyykyt, näytäpä mallienna. Kyykyt näin. 1. Ota kädet näin. Eteenpäin, tehdään yhdessä näin kanssa. Kyky. Kyky. 2. 3. 4. Ja viimeinen vielä. Jatka. 5. Hyvä. Kyllä se tuntuu, eikö? Sitten te keksitte hieno harjoitus. Mitäs se oli se kynen kanssa? Kynä selän taakse. Täällä tulee taas esille. Ja 5 kertaa taas. Täällä. 2. Toisella puolella. Täällä. 3. Eli se kiertää näin. Täällä. 4. Vielä kerran. Piiloon. Tadaa! Löytyy. Hyvä. Sitten viimeinen harjoitus oli myös, joo, sitten kiitos. Nyt oli näin, oliko se jalkojen välissä? Näin kyky. Taas, tee mukaan. Täällä jalkojen välissä. Laita jalkojen välistä. Ota kiinni. Kyky, täällä. Mä autan. Ota kiinni. Ja sitten ylös. Hyvä. Ja sitten jalkojen välistä. Toinen käsi, just näin. Loistavaa. Tadaa! Ja vielä 2. Jalkojen välistä. Hyvä. Ja jalkojen välistä vielä viimeinen. Tadaa! Loistavaa. Hyvä. Ja mitä nyt lopuksi tehdään? Mennään. Tule harmaaksi. Nyt uistaan. Kiitoksia. Kiitoksia. Sano vaan. Kiitos! Hyvä. Hienoa.